Elta Roosa. Joo. Nurminen Aleksa. Joo. Ojalehto Viivi. Kyllä. Oksanen Cecilia. Joo. Pakkanen Marianne. Joo. Ai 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 ai. Elämä on julmaa. Pakkon tehdä. En elänä. Menen ylös ja ruulin rahan takia. Kans mennään rahan takia. Kello on melkein 7.45. Melkein on, ei ihan vielä. Ei niin on. Milläs fiiliksellä mennään kisoihin? Kyllä, aika hyvät fiilikset. Hyvä. Jee. Niin kuin letit tehty ja kaikki hyvin. Joo, katsokaa. Näin. Nyt on hienosti. Mulle tehdään kohta. Lipu hoitaa. Miten tästä opit? Kuvaat sä mua? Kyllä. Kiva, Anska. Ota mandariini. Vastaus kaikkeen. Kyllä, mandariini. Kaksi kertaa löydät tämän. Tämmönen pelkkä. Tässä on kenkiä. Söpö. On. Tämmönen. Tää on tommonen minirusa. Tää olis niin hieno. Nice. Kato ihan oikein tähän. Kenkiä. Nää ois kyllä kiva nää infinitit. No. Tämä ois kiva tämmönen Finland. Mitkä fiilikset, kun puhdas ohjelma? Siinähän se. Arska, mitkä fiilikset, puhdas ohjelma? Aivan loista. Mä tää puhelin tässä. Mietinkin, että miten tää on tullaan jäykällä. Hello.
Ne, mä oon täällä taas ammattilaisvlogaan. Me menemme tuonne missä. Kyllä. Color Instagram. Joo. Mä saan tästä niin paljon rahaa, että... Pyytää oottamaan Nelson, mä lähden kävelemään sitä. Niin. No kun sä saa meidät kiinni, se ei juokse ikinä, jos se huomaa, että me ollaan paikalla. Aijaa. Lipstick. I can't believe it, don't you let me. Believe me not. Rebel. The last kiss and a little bit of lipstick. Tänne. En tiedä tapaa. Mä tiedän myös, mä en maini. This is red one. It's our lovely little cottage. Just se. Just se.